Suoran ympyräkartion muotoisen teltan sivun S-pituus on 5 metriä. Määritä maatason ja sivun S-välisen kulman suuruus siten, että teltan tilavuus on mahdollisimman suuri. Eli nyt tiedetään, että tämä sivu S on 5 metriä. Täällä meillä on kulma X. Sanotaan tämä säde R sekä korkeus H kulman X avulla. Tähän muodostuu suora kulma. Säde R on 5 kertaa kosini X ja korkeus H on 5 kertaa sini X. Nyt tilavuus on pohjan pinta-ala pi r toiseen kertaa korkeus h jaettuna 3. Tästä saadaan pi kertaa säde 5 kertaa kosini x toiseen kertaa 5 sini x jaettuna 3, josta tulee, kun avataan sulut, 125 pi per 3 kosini toiseen x kertaa sini x. Nyt muodostaa funktio fx on kosini toiseen x kertaa sini x. Koska sillä kulmalla, millä tämä funktio saa suurimman arvon, myös tilavuudelle tulee suurin arvo. Eli tämä kerroin 125 pi per 3 ei vaikuta siihen kulmaan. Lähdetään derivoimaan. f.x on 2 kertaa kosini x kertaa miinus sini x kertaa sini x plus kosini x kertaa kosini toiseen x. Otetaan sieltä kosini yhteiseksi tekijäksi. Saadaan kosini x, sinne jää miinus 2 sini toiseen x plus kosini toiseen x. Nolla kohdat, eli f.x on 0. Tulon nollasäännöllä, silloin kun kosini x on 0 tai miinus 2 sini toiseen x plus kosini toiseen x on 0. Ja nyt tämä kulmahan x kuuluu välille 0 ja piin puolikas. Tietenkään se ei voi olla 0 eikä piin puolikas, eli se pitää olla aidosti tuolla välillä. Kosini menee 0 silloin kun x on piin puolikas plus n2pi, eli se ei kelpaa. Silloin tutkitaan tätä toista, miinus 2 sini toiseen plus kosini toiseen. Eli miinus 2 sini toiseen x plus kosini toiseen x on 0. Viedään kosini toiselle puolelle, miinus 2 sini toiseen x on miinus kosini toiseen x. Jaetaan miinus kosini toisella. Saadaan 2 kertaa tangentti toiseen x on 1, josta tangentti toiseen x on puolikas ja tangentti x on plus miinus 1 per 4√2. Koska ollaan välillä 0 ja piin puolikas, niin tangentti on siellä positiivinen. Eli saadaan tangentti x on 1 per 4√2.
tästä. X on noin 0,615. Ja tää on radiaaneina. Asteina tää vastaa noin 35 astetta. Jos katsotaan F-pilkku kohdassa 0,5 ja F-pilkku kohdassa 0,7. F-pilkku kohdassa 0,5 on noin 0,272. F-pilkku kohdassa 0,7 on noin miinus 0,187. Eli ennen nollakohtaa derivaatta on positiivinen, nollakohdan jälkeen se on negatiivinen, eli tässä se saa suurimman arvon. Eli deltan tilavuus on suurimmillaan, kun kulma on noin 35 astetta.